Isku on johtava oppimisympäristöjen sisustaja Suomessa. Isku toi Educa-messuille nähtäville raikkaimpia uutuuksia ja ideoita oppimisympäristöjen sisustamiseen. Mikä näissä Iskun koulupulpeteissa ja tuoleissa on uutta erikoista, paitsi nämä ihanat raikkaat värit? No näissä pulpeteissa sanotaan, että kannen koot on pysynyt aika samanlaisena tässä viimeiset vuosikymmenet, mutta on tullut uusia ominaisuuksia sitten materiaalien muodossa. Et esimerkiksi nämä pirtien iloiset vihreät sävyt, mitä tässäkin pulpetin reunassa näkee, niin on tehty valamalla tämä reuna tähän pulpettiin ja silloin saadaan tosi kova kesto. Eli nämä kestää sitten sitä koulun kovaa käyttöä vuosikymmenestä toiseen ja sillä saadaan sitten vähän tämmöisiä ominaisuuksia näitä reunoja ja lyijykynille ja muille tämmöisiä syvennyksiä aikaiseksi. Mä huomasin myös, että näitä tuoleja sekä näitä pöytiä voi niin kuin säätää. Mitä hyötyä ja etua siitä voi olla? Tässä on esimerkiksi ihan simppeli säätö, eli tämän saa sitten kallistettua tähän asentoon, on se sitten piirustustunti tai mikä tahansa, mutta ja sitten tällä valureunalla on saatu nämä muodot aikaiseksi, että siihen saa sitten pysäytettyä lehtiön tai akvarellivihkon tai mitä siinä nyt on sitten tekemässä. Tuoleissa on käytetty materiaalina puumuovikomposiittia, joka yhdistää onnistuneesti puun ja muovin parhaat ominaisuudet. Se tuo tuotteeseen puun tuntua sekä muovin joustavuutta, keveyttä ja kestävyyttä. Toimiva sisustus tukee ja inspiroi oppimista. Kalusteet ovat joustavasti siirreltäviä, moneen eri käyttöön muuntuvia ja kestäviä. Ne täyttävät kaikki ergonomiset ja toiminnalliset vaatimukset. No kyllähän koulun pitäisi olla viihtyisä paikka ja varmasti niin kuin inspiroivakin paikka, että kyllä siihen visuaalisuuteen ja kauneuteen niissä koulukalusteissakin pitää kiinnittää huomiota. Tämä valkoinen nahkasohvaryhmä, tämä on tarkoitettu opettajien huoneeseen. Mikä tässä on tausta-ajatuksena? No kyllähän se oppimisympäristössä pitää myös ne opettajat huomioida. Et siitä oikeastaan kysymys ja luotu sitten tämmöinen kupioniminen oikein mukava ja upottava lepotuoli sinne opettajien hengähdyshetkiin. Sitä pientä niin kuin luksusta myös opettajille ja opettajien huoneeseen. Tässä on semmoinen hauska juttu, että nämä kääntyy. Mikä idea siinä? Joo, siis näissä on palautusmekanismit, että ainakin tuolit pysyy ojennuksissa sitten opettajien huoneessa, että ne aina palautuu ryhdikkäästi siihen, mihin ne on, siihen alkuperäiseen asentoonsa. Toimittajien tusinaan Habitaare-messuilla valittu Mukula-seinä tuo uusia tuulia kouluympäristöön. Tässä meidän takana on Mukula-istuintyyny, josta tuli teidän hittituote viime vuonna. Mikä sen käyttötarkoitus on? No tässä on tämmöisiä niin kuin magneetilla seinällä säilytettäviä istuimia ja niitä voi sitten pinota eri korkuisiin pinoihin riippuen siitä, että minkä ikäisestä ihmisestä on kysymys. Pikkunappulalle riittää yksi Mukula ja sitten opettajalle voi laittaa kaksi tai kolme. Niin nämä on varmaan suosittuja kouluissa sekä tarhoissa. No joo, nyt on ollut siis lähinnä koulut ja varsinkin se ala-astepuoli, mutta nyt on ruvettu kysymään myös sitten ihan kotikäyttöä sinne lastenhuoneisiin ja päiväkoteihin ja kirjaston satunurkkauksiin ja tämän tyyppisiin ympäristöihin. Mikä sen suosion salaisuus? Mä luulen, että se on vaan niin uusi ja raikas ajatus ja itse asiassa hirveän niin kuin simppeli loppujen lopuksi, että just niitä hienoja hittituotteita, mitä miettii, että miksei sitä aikaisemmin ole keksitty, niin nyt se on sitten keksitty ja hyvin on lähtenyt liikkeelle. Ideat, tuotteet ja asiantuntijan palvelut kaikkiin elämän tärkeisiin tiloihin saa yhdestä paikasta, Iskusta. Tutustu ja kysy lisää www.isku.fi.